laitan vertähän itten mä oikein kireelle niin kova kaari kuin saa, mutta kun en mä saa kaata. Mutta niin kova kaari kuin saa. Ja tähän kiristetään itten mä. Sitten sen jälkeen, kun otetaan tästä tämä tanko, niin se tuodaan tänne, ei suoraan rinnan päälle, vaan tänne vähän kauemmas. Näin. Ja sitten kun täältä aletaan työntämään, niin on helpompi näyttää, kun ei mulla ole painoa siellä. Kädet pitää työntää näin, kääntää näin. Näin. Niin kuin korkkiruoilla. Sillä saadaan, kun vedetään sitä tänne, sitten käännetään näin. Saadaan kaikki lihasryhmät, lavat, olkapäät, ojentajat. Kaikki lihasryhmät saadaan mukaan ja rinta. Rintalihakset tulee, kun kääntää näin, niin sen tulee nämä rintalihaksetkin jännittyä. Niin pitää painaa penkkiä. Mä tiedän tasan, kuinka se pitää tehdä, mutta mun ruumiin rakenne ei anna mulle siitä sitä hyötyä, mitä siitä pitäisi saada. Mutta sanotaan nyt näin, kun mä parhaimmillaan olin, niin mä 150-160 otin penkistä. Parhaimmat penkkaajat otti 180-170, mutta tiedätkö kuule, kun parhaimmat kyykkäjät kyykkäsi 250, mutta kun mun lähenteli aina kunnia 100. En meillä olisi halutellut 250. Mä aloitin jostakin 260-270. Muut oli jo lopettanut, niin mä vasta aloitin. Siis siellä tuli kato ne sellaiset 10 erot ja 20 erot. Penkkiin oli ajettu kiinni. Sitten kun toiset lakas 220-230 maastaveron, ja mulla saattoi olla 270 autos. Kyykyllä ja verolla voitetaan mestaruuksia. Ei penkkimiehet ole koskaan mitään yhteistuloksen maailman mestaruuksia voittanut. Ei penkillä voiteta mitään. Erikoispenkkarit, niin sitten on erikseen penkkikisoja. Niissä minä en olisi pärjännyt, mutta ne mun on tarvinnutkaan. Mulle riittää, kun mä teen yhteistuloksen iso. Mutta on se nyt sitten ollut mulla nämä, mitä mä näitä maailmanmestaruuksien oma, joka laitin aina voittamaan siihen. Vaikka en mä ole penkissä ollut mikään parhe, mutta on mä nyt kuitenkin aina muut voittanut. Ei siinä olisi. Otetaan nyt muutama maailmanmestaruus ja treenataan näillä laitteilla.